Se on itsenäisyyspäivä tänään. 6. päivä joulukuuta ja eletään vuotta 2020. Ajattelin tässä lähteä katsomaan, että vieläkö tuosta on reippari auki, tämä meidän suhteellisen kuuluisa grilli, missä saa ihan semmoista laatueväistä. Ajattelin tuossa, että jos ottais pari ahtaajaa sinne matkaan ja toisen ottais vaikka Berliinille ja toinen kannusvurstilla, niin saisi semmoisen makuvertailu siinä ihan niinku live-tilanteessa. Katsotaanpas, kyllä tällä näyttää olevan oikein jonuakin, että niin täällähän jonkunlaista sapinaa on, sitähän pitää varmaan mennä sisältä sitten ostamaan, niin saapi sieltä sitten tavarat matkaan. Mutta ei, täällähän on ihan asiakkaita kunnolla, että täällä business pyörii niin kuin kunnon ruokapaikassa pitää ollakin, että näillä mennään. Kohta nähdään taas. Ja ystävät hyvät. Tänään meillä sitten on tämmönen, niin kuin tuossa jo aiemmin mainittiin, niin ahtaajapäivä tuossa reipparilta raahentataan, niin sanoisinko, että paras grilli, jos näin voisi asian luonnehtia. Ja tuskin yhtään liioittelen siinä. Kävin hakemassa 2 ahtaajaa. Toinen kannusvurstilla ja toinen Berliinin makkaralla. Sen saa nimittäin valita siellä, että kummasta tykkää. Ja juomanahan meillä on raikasta, kirkasta, ravitsevaa, hyvää lähdevettä. No en mä tiedä, onko nyt lähdevettä, mutta pohjavettä kuitenkin. Siitä lähdetään. Ja nyt lähtee sitä niinku kuorimaan näitä juttuja auki. Eihän se ole niin hampurilaistesti eikä mikään, jos ei niinku ota molemmilla makuvaihtoehdoilla sitä testiin. Että kyllähän ne nyt pitää molemmat olla tarjolla ja testissä. Näin. Ja täältä meille avautuu otetaan turhia papereita tuosta pois. Ja otetaan tuolta vähän Tässä nimittäin tarvii tätä pyyhepaperia kuitenkin aivan varmuudella. Niin pari palloa tätä vaaleanpunaista softia. Niin täällä on meillä nyt sitten pari kannusvurstia, siellä on juustua, siellä on kananmuna, siellä on ananasta ja siellä on jauhelihaa, pihvi ja mausteet. Ja toisessa on täysin vastaavat kamat, mutta Berliinin makkarat on muuten kannusvurstien tilalla. Ja voisi tehdä niin, että mä aloittelen tuosta Berliinin makkaramallista. Tuossa vähän pääsi sipulia pöydälle. Se nyt ei haittaa mitään. Tämä on tämmöinen suhteellisen mukava keskikokoinen välipala. Oikein maukas. Aiempien kokemusten perusteella voin sanoa jo etukäteen. Berliinin makkara erittäin pehmoinen. Hyvää lisää tähän annokseen. Tämä on kuitenkin sen kokoinen, että tämä nyt ei ihan kertahaukulla vetää sen läpi asti, eli sitä pitää välillä vähän käännellä, että saa tasaisemmin näitä makuja täältä. Sitten on enimmät mausteetkin pöydälle. Tämähän menee ihan tuhulaksen puolelle. Tämähän on ihan höpö homma, että menee pöydälle tavarat. Nyt täältä niin alkaa näkymään tämä koostumus, eli ananasta ja jauhelihaa, pihviä, munaa, makkaraa ja juustoa. Eli aika semmoinen soppeli annos. Mutta sitten jos on oikein niin nälkä iskee, niin kyllä näitä pari kolme pystyy tämmöistä vetämään siinä ruokatunnin aikana.
Tosin kyllä siinä saattaa vähän verensokeritkin heilahtaa ja vähän tulla rasvaa sun muuta, mitä nyt ei pitäisi sanoa hirveästi tulla, mutta kyllä tämä ihan hyvä on. Ja kuitenkin sen kokoon, että pikkusen eläkäkin toppa, että nyt aivan on hengetön. Mutta jos nyt ihan eläkässä rupeaa syömään, niin kalliiksihan se periaatteessa käyttää melkein kannattaa silloin ajaa niin kuin noutopöytään tuonne seisovaan pöytään, että sieltä saa syödä ihan kunnolla. Mutta tämä on oikein herkkupallaa, niin tätä kannattaa käydä hakemassa reepparilta. Tuli kuittikin. Tämä on 10,60 on kappale. Riippumatta sitä kummalla makkaralla ottaa. Ja tämä on tämmönen ihan, mitä se nyt sanoisi, tietenkin aremat saattaa jopa joutua tyytymään yhteen ja jopa jotkut jättää syömättäkin osaa, mutta kyllähän normaali mies tämmösen vetää se milloin vaan, että jos ei kaksi, niin. Tässähän samalla tukee myös yhteiskuntaa. Kuitissa lukee, että arvonlisäveroa on mennyt 14%. Eli 2,61 € valtion pohjattoman kassan tälläkin eväällä tai näillä eväillä. Eli yhteisen hyvä eteen myös. Teki ostokset, kun mä tyydyn tähän kirkkaaseen juotavaan, niin ei tarvitse siihen juomiseen pistää kovin paljon sitä rahaa. Tuo kylmä vesi on loppujen lopuksi aika hyvä ruokajuoma. Sopii melkein mihin vaan. Ja varsinkin kylmänä sitten niin on oikeinkin semmoinen nautinnollinen juoma-aine. Tässä tosiaan tahtoo sotkea tuon turpavärkkinsä syödessä, kun on mausteita ja muuta sitten on tarjolla aika hyvin aina, mutta pyyhkäisen aina välillä tuohon ja jatkaa menemään, niin eiköhän tämä aina tästä voitoksen muutu. Nyt on menossa tämä Berliinin makkara osio ja henkilökohtaisesti itse on paremmin tuon kannusvorstin ystävä, mutta ei tämä Berliinin makkarakaan huono valinta ole, että kyllä sen voi ihan hyvin ottaa sen normaalinakin. Samoin reipparilla muihinkin hampurilaisiin saa Berliinin makkaran tilalle kannusvorstin, tai voi tehdä sinne pyytää erikseen kannusvorstin viipalle vaikka lisäksi, että kyllähän sitä varmasti pienellä lisähinnalla saa semmoisen siivun muihinkin annoksiin, vaikka se periaatteessa annoksen kuuluisikaan. Että uskon kyllä heidän myyvän sieltä, mitä asiakas siihen vaan sunkin aina haluaa annokseen. Tämähän se on muuta kuin sopimuskysymys, uskoisin näin. Ja reepparillahan palvelu on äärimmäisen hyvä. Siellä ollaan asiakaslähtöisiä ja siellä sitten vaikka on isompikin jono ja joku sitten haluaa jonkun pikkuostoksen
tehdä välissä vaikkapa esimerkiksi vaikka tulitikku aski nostaa sieltä tarvii vaikka sytyttääkseen hautakynttilöitä tai jotakin, niin voipi jono ohi saada sitä ostettua, ei tarvitse jonottaa koko jonon matkaa, kun tehdään ruokaa kaikille, vaan siellä palvellaan asiakkaita sillä joustavasti ja kaikki sen ymmärtää ja se on ihan ok ihmisille ja siihen on totuttu, että sillä saa myös jonon ohi, jos on sellainen pikkuostos, mitä ei kannata jäädä jonottamaan, niin siellä muistetaan palvella myös sillä tavalla. No niin, ensimmäinen oli siinä ja se oli se Berliinin makkara tuttu ja nyt ruvetaan vetää sen tämä kannusvuorosti juttu ääntä kohti. Koitetaan nyt olla tiputtamatta tätä mausteita kovin paljon pöydälle, niin saatais kato hyödyntettyä kaikki ne. Kyllä täytyy sanoa, että makkarassa on lihasampi sävy ja maku heti. Ja niin mieluummin kyllä ostan kannusvurstilla tämä annoksi, jos vain sitä sunkin on aina saatavilla. Joskushan voi käydä niin, että on kova kysyntä ja on päässyt loppumaan, mutta aika harvoin niin näinkään käy. Että täältäkin pikkusen yrittää tulla mausteet yli, mutta parempi niin kuin se, että niitä olisi liian vähän. Hyvä, että siellä on kuitenkin on niitä mausteitakin. Se luo vähän niin kuin sitä annoksen tuntua siihen. Kuten näkyy, niin kannusvurstit on myös kaksi viipaletta, niin kuin Berliinin makkaraakin. Ja hinta on kuitenkin sama, että siinä lähinnä niin sen asiakkaan oma makumieltymys on niin enemmän se ratkaiseva tekijä, että kumman sieltä haluaa ottaa sitten matkaa ja annokseen syötäväksi. Juusto on pikkusen päkertänyt tuon paperiin kiinni reunastaan, mutta jospa se sieltä nyt suuri osa kuitenkin tulisi ihan niin kuin sapkana suuhunkin. Tästä on loppujen lopuksi aika hankala etsiä mitään huonoa tästä annoksesta. Koko on kyllä niin kuin silleen, että suurimmalle osalle aivan riittävä kerta annoksena. Ja nälkäkitillä kyllä niin kuin jonkun verran toppaa, ettei tämä nyt ihan höttöäkään ole. Ja vielä maukastakin kaiken lisäksi, niin kyllä tässä nyt se
10-60 kannattaa maksaa, jos tota, niin on semmoinen herkkupäivä ja haluaa itsensä palkita hyvillä, hyvillä sakkoilla. Vettä, elämän eliksiiriä. Sitä käytän itse aika paljon ruokajuomana. Ennen vanhaa meni kokista vähän niin kuin ämpäri kaupalla kirjaimellisesti, mutta nyt myöhemmin sitten on se limunaatipuolen jättänyt aika vähälle kuitenkin, että tota, ehkä kuitenkin tota paino on kertynyt sen verran jäämätä lisää, että jo senkin takia on tota niin hyvä. Mut ensimmäinen röyhtäisy. Kuulemma aina pitää röyhtästä näissä testihommissa, sanovat jotkut, en tiedä pitääkö paikkansa, mutta vähäksi käy ennen kuin loppuu. Pikkusen jää juustua paperiin, mutta ei anneta asiaa häiritä. Semmoinen oli itsenäisyyspäivän herkkuannos. Kyllähän tuo kolmannenkin olisi vielä voinut vetää sitä, vaan rupeaa menee hintoihin tuo homma sitten. Kuitenkin olisi yli 30 sitten tuo homma. Että. Mutta hyvä on, sille ei voi mitään. Kiitos. Sitten ei muuta kuin roskat pois ja sohvalle katselemaan telekkari.